Politiikassa suora selkäisyys ja rehellisyys ovat minun mielestäni kaikkein arvokkaimpia asioita. Mutta täytyy lisätä siihen vielä kolmas. Se on se, että tietää, mistä puhuu. Ja kun yhdistää nämä kolme, niin silloin ollaan aika lähellä Jukka Kopraa. Hän todellakin tietää, mistä puhuu, kun hän puhuu siitä, miten tähän maahan tehdään parempi talous.